hei, mennään sitten tällä niin kauan aikaa, kunnes meillä tulee vieraita ruudulle. Eli tärkeintähän meillä totta kai on tänään, että me käydään läpi näitä. Mulla ei jostain syystä... Katsotaanpas. Joo, jostain syystä mä en saa nytten itse merkattua itseäni tohon niin suureksi, vaan tää jostain syystä ei anna, vaikka mä tuplaklikkaan näin, niin se ei ikään kuin ei tee mitään. Ja nyt mä hävisin senkin vähän sieltä. Eli tässä nyt on joku härö. Mä en saanut tätä, en saanut sitten tätä mun Mäkkiä laisinkaan päivitettyä tätä mun Teamsia, mutta katsotaan miten menee. Tässä kuitenkin näkyy vaikuttamisen uusi aika, meikäläisen nassukka tuolla, ja erittäin paljon tervetuloa teille kaikille mukaan tähän vaikuttamisen uusi aika kampanja-avaukseen. Meillä on tulossa ihan huikean jännittävät vaalit nytten. Meillä on kaksi isoa uudistusta tulossa nyt seuraavalla vaalikaudella, kuntavaalikaudella. Eli meillä on tulossa hyvinvointialueet, entinen sote, joka nyt pitäisi olla sitten vuonna 2023 ikään kuin lähteä sitten käyntiin. Ja tällä hetkellä näyttää toki sille, että korona vie aika ison ajan tuosta meidän hallituksen viestinnästä. Se, että mitä oikeasti tulee tapahtumaan näiden uudistusten kanssa, niin se on niin kuin hyvin suuri mysteeri, että mitä niiden kanssa tapahtuu. Mutta hyvinvointialueet, ensimmäinen suuri uudistus, mikä tulee vaikuttamaan kuntien taloudenpitoon ihan merkittävästi. Se tulee vaikuttamaan siihen, että miten me meidän talous tullaan järjestämään. Ja sen lisäksi myöskin suurena uudistuksena, mikä tulee vaikuttamaan kuntakenttään merkittävästi, on tämä oppivelvollisuuden uudistuminen. Eli se, että meillä oppivelvollisuutta jatketaan 18 ikävuoteen, jolloin meillä tulee myöskin toinen aste sitten mukaan tähän kunnan taloudenpitoon, niin sehän tarkoittaa totta kai meille sitä, että meidän kunnan budjetit menee aivan uusiksi. Meillä tulee kasvun ja oppimisen lautakunnasta tulee suurin lautakunta. Tällä hetkellä meillä on perusturva ja terveys ollut se suurin lautakunta, ja jatkossa se tulee olemaan kasvu ja oppiminen. No, mitä muuta se tarkoittaa, että meillä on suurimpana, että meillä lähtee nuo perusterveyspalveluita pois kunnasta? Se tarkoittaa myös sitä, että meidän varojen jako muuntautuu eri tavalla, ja hyvinvointipalvelut tulee olemaan tosi keskiössä tulevalla vaalikaudella. Ja se sitten taas tarkoittaa sitä, että meidän tulee panostaa siihen hyvinvointiin. Mä oon itse nostanut tuolla teemoissa tämän käsitteen elinvoimasta hyvinkin korkealle, koska mä näen sen niin, että se meidän elinvoimaisuus, se, että ihmiset voi hyvin, me jaksetaan huolehtia meidän ympäristöstä, me jaksetaan huolehtia meidän lähimmäisistä, niin se luo sitä elinvoimaa, josta taas tulee sitä tulevaisuuden vetovoimaa meidän alueelle. Ja Kuopiolle erityisesti tarvitaan kansainvälisiä osaajia. Me tarvitaan sitä näkyvyyttä, jotta me pystytään oikeasti tuomaan esille niitä hienoja asioita, joita meillä on tässä muuttuvassa maailmanajassa. Koska mä luotan siihen, että ne meidän vetovoimatekijät ne kantaa tässä ajassa. Okei, no siinä nyt tämmönen pieni alustusten jälkeen mennään vähän syvemmälle noihin mun omiin teemoihin, mitä mä haluan tässä kampanjassa tuoda esille. Mutta ennen sitä, niin kerron toki vähän lyhyesti, että kuka minä olen ja miksi minä olen tässä teille puhumassa. Eli olen tosiaan Mia Eskelinen Fingerus, kuopiolainen kaupunginvaltuutettu, tämmönen vähän joka paikan höylä. Mä olen 2 lapsen äiti, 1 miehen vaimo ja 1 paavokoiran ulkoiluttaja. Itse asiassa Paavohan meillä tässä näkyykin tässä hyvin kuvassa. Eli mä oon kotoisin Kouvolasta ja mä olen ihan rehellisesti junan tuoma, tai oikeastaan miehen tuoma. Eli ollaan vuonna 2010 muutettu Kuopioon. Mä silloin muutin itse Madridista ja sitä ennen oltiin asuttu sitten tuolla Pohjanmaalla. Ja Jyväskylässä olen opiskellut yhteiskuntatieteiden maisteriksi ja mä oon silloin graduani kirjoittanut suorasta demokratiasta ja kuntalaisvaikuttamisesta. Eli se on semmoinen asia, joka on niin kuin hyvin lähellä mun omaa sydäntä ja sitä, että mihin mä haluan olla vaikuttamassa.
puhuin siitä, että elinvoima on mulle kauhean tärkeää, niin myöskin tämä lähidemokratian asia on mulle kauhean tärkeä. Perheeseen vielä ja tähän, että mikä mä oikein oon ja mitä mä teen. Eli kaupunginvaltuutettuna istun myöskin kaupunginhallituksessa tällä hetkellä kokoomuksen edustajana tietenkin. Ja sen lisäksi olen myöskin lähidemokratian jaoston jäsenenä, yhteistyötoimikunnassa jäsenenä ja kansainvälistymistyöryhmässä. Mä oon hyvin aktiivinen kauppakamarilainen, että terkkuja vaan kaikille tutuille sinne kauppakamarillekin. Ja sen lisäksi on ollut paljon erilaisissa verkostoissa, kuten tämmöisessä naisten vertaiskoulutusjärjestössä Hautomossa, jossa siinä tosin nyt sitten työkiireiden takia siirrettiin vähän seuraaville valtikkaa. Mä olen myöskin, työkseni toimitusjohtajana toimin tämmöisessä Digajos-nimisessä kuopiolaisessa digitaalisen oppimisen erikoistumisessa yrityksessä. Ja mä yritän heilutella koko ajan tätä mun hiirtä, että toi mun naama ei häviäisi kokonaan ja siinä olisi edes nyt niinku mun kuva jollakin tavalla nähtävissä. Toivottavasti se nyt edes vähän näkyy sitten sieltä teille myöskin. Aika harmillista nyt, että se on näin kauhean pienenä vaan täällä, että olisihan se ihan hirveän kiva, josta jotenkin saisi vähän isommaksi myöskin. Oikeastaan varmastikin siitä syystä, että mä oon muuttanut Kuopioon vuonna 2010, jolloin mä oon myöskin ruvennut odottamaan meidän ensimmäistä pikkuvauvaa, eli meidän Aapoa, niin se varmaankin luo sen, että mulle Kuopio on vahvasti lapsiperheiden yhteisö. Eli se, miten mä olen Kuopioon tutustunut, niin mä oon tutustunut sen sieltä äidin silmistä. Ensin totta kai neuvolapalveluista käyty läpi ja nykyään sitten mulla on molemmat pojat jo koulussa. Heitä on 2 kappaletta ja molemmat käyvät Kettulan koulua. Ja se olikin oikeastaan ensimmäinen tämmöinen kuntalaisvaikuttamisen ponnistus, mitä täällä Kuopiossa silloin aikanaan tein, oli vuonna 2013, kun kouluverkostoa ei viime, vaan sitä edellisellä kerralla tarkasteltiin ja silloin useampi koulu lakkautettiinkin sitten ihan keskusta-alueelta. Ja meillä oli sitten tällainen vanhempien kavalkaadi, joka oli sitten tämän Kettulan koulun puolesta. Ja tykkään, että se meni oikeastaan aika kivasti. Eli koulu on vielä pystyssä ja nyt siellä oikeastaan onkin oppilaita. Osittain myös siitä syystä, että muita kouluja jouduttiin silloin lakkauttamaan tai lakkautettiin. Itse asiassa nythän näyttää sille, että niitä ei olisi kannattanut silloin lähteä lakkauttamaan. Niin oppilaita on paljon tuolla Kettulan koululla, mikä on totta kai ihan hirmu kiva juttu. Toivotaan vaan, että seinät eivät ala puristaa liian pian ja siellä oppilailla pysyy myöskin hyvät oppimismahdollisuudet. Pian meillä tänne linjoille on tulossa kansanedustaja Elina Lepomäki. Ja Elina on ollut huikea sparraaja mulle tässä. Itse asiassa mä mietiskelin, multa joku kysyi, että mikä on vaikuttavin tai elämääni eniten vaikuttanut kirja, jonka mä oon lukenut. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että mun arkeen eniten vaikuttanut kirja on kyllä ollut Elina Lepomäen Vapauden voitto, joka on hänen kirjansa, jonka sain mieheltäni äitienpäivälahjaksi. Olisiko ollut vuonna 2019 vai 2018. Aika menee niin hirveän nopeasti, että ei näistä oikein muista, että mikä milloinkakin on tapahtunut. Mutta any case, niin se oli semmoinen kirja, joka oli niin kuin mulle merkityksellinen. Ja sitten laitoinkin viestiä, että morjesta, että onpas hienoja ajatuksia ja pystyn niistä monet allekirjoittamaan, että mikä meininki. Ja siitä sitten ollaan päästy sparrailemaan. Mun kokoomustausta, eli mulla on hirvittävän pitkä ja synkkä menneisyys kokoomuksessa. Eli mä oon vuonna 2003 liittynyt Kokoomusnuorten liittoon jäseneksi ja siinä kohtaa sitten, ensin mä olin tuossa tuhatkunnassa, eli oppilaskunta tuhatkunnassa, oppilasjärjestö tuhatkunnassa, jonka jälkeen sitten siirryin Kokoomuksen nuorten liittoon ja sieltä onkin saanut sitten ihan tällaisia elämän mittaisia ystävyyksiä. Ja suosittelen kyllä kovasti tällaista nuorisovaikuttamista joka ikiselle yhteiskunnasta kiinnostuneelle nuorelle, koska se on kyllä niin kuin huikea koulu. Mä olin myöskin töissä Kokoomuksella jonnin aikaa vuonna 2000, no en minä muista, mutta kuitenkin parisen vuotta olin sekä Keski-Suomen kokoomuksella että sitten myöskin täällä Kuopiossa.
ennen kuin saatiin siirto sitten sinne Pohjanmaalle. Ja nyt oikeastaan tässä vaiheessa kello näyttää olevan sen verran, että mäpäs otan tuosta seuraavia vieraita meille linjoille. Ihan pieni hetki, niin laitan tästä näin äänen hetkeksi pois ja videon pois ja otetaanpahan Elina langoille. Uskon, että hän on juurikin tuolta tuloillaan. Anna vaan olla. Nyt on Elina langoilla. No niin. Hellurei. Kuuleeko eduskunta? Nyt ei kuulu Elinan ääni. Eikö kuulu? Nyt kuuluu. No niin, loistavaa. Hienoa. Hei, mä tässä kerkesinkin jo oman hetkeni mouhkata, kun itse asiassa meillä nyt ensin oli tekniikka totta kai aivan sekaisin ja mä oon ollut koko tämän ajan tuonne Facebook-liveen tällaisena 5 senttiä kertaa 5 senttiä nassukkana. Ja, Mut hei, tosi kiva, että pääsit linjoille. Me ollaan tässä käyty läpi vähän mun niin kun synkkää kokoomusmenneisyyttä ja myöskin mun nykyisiä näitä, mitä kaikkea mä oon nyt tässä vaikuttamisessa puuhannut ja kerroin myöskin sitä, että sun kirja oli mulle suuri inspiraation lähde silloin aikanaan ja innostuin siitä kovasti, että jos Mikko on linjoilla, niin Mikolle peukut, se oli hyvä äitienpäivälahja. mutta Elina, mitäs Helsinkiin kuuluu? No kuule, kiitos Mia. Kiitos näistä kirjamaininnoista, se aina lämmittää mieltä. Siitä on kuitenkin jo pari vuotta aikaa, mutta itse asiassa ei ole kuin pari päivää, kun viimeksi joku sitä kirjaa multa kyseli ja muutama tuossa vielä sattuu olemaan. Niin, sinänsä voin sanoa, että se itse asia siellä ei juurikaan ole vanhentunut. Että hallituksellekin sellaiset terveiset, että saa suorittaa. Mutta upeata, että pääsin lyhyesti teitä moikkaamaan ja erityisesti Miaa tsemppaamaan nyt näissä kuntavaaleissa. Aivan loistava tyyppi ja toivon pitkää poliittista ikää, pitkää pinnaa, turnauskestävyyttä ja ajatuksethan on jo kohdillaan, rohkeus ja tekeminen, niin tästä se homma lähtee ja ehdottomasti valtakunnan tasolle sitten taas jossain kohtaa. Mutta terveiset tosiaan eduskunnasta. Nyt tässä ollaan jo aika niin kuin vahvasti tämän kevään politiikan ytimissä kiinni. Tälläkin viikolla tänään keskusteltiin tartuntatautilaista ja kerta kaikkiaan ihmeteltiin sitä, että hallitus tässä niin kuin jälleen kerran pakoilee vastuutaan ihan joka ikisestä asiasta. Ensinnäkin on käsittämätöntä, että tämän lain saamisessa eduskuntaan nyt meni näin kauan. Sehän oli syksyllä jo kertaalleen kyllä eduskunnassa, mutta silloin todettiin, että siinä on niin merkittäviä perustuslaillisia puutteita, että sitä lakia ei voinut käytännössä ottaa eduskunnassa edes käsittelyyn. Siitä on nyt sitten melkein puolisen vuotta, kun tämä tapahtui, niin kyllähän me ollaan vähän ihmetelty, että minkä ihmeen takia tässä tosiaan näin kauan kesti. Mutta toinen on se, että kyllähän tämä keskeinen syy sille, että meillä tämä koronatilanne on taas heikentymässä, niin syy on käytännössä se, että me ei ole tätä niin kuin rajaterveysturvallisuutta edelleenkään saatu kuntoon. Ja sanon näin ystävällisesti, että me ei olla saatu, mutta tosiasiassa, kun katsotaan Suomen valtiosääntöä, niin vastuun kantaa pääministeri ja Suomen hallitus. Mutta tämänkin päivän keskustelusta kyllä huomattiin, että he kovin mielellään siirtää sitä vastuuta taas eteenpäin on aveille tai sitten kunnille tai sairaanhoitopiireille tai kelle hyvänsä, mikä näkyy myös esimerkiksi niin kuin rokotteiden osalta. Alun perin kukaan ei halunnut ottaa minkäänlaista vastuuta, enkä tiedä nytkään, että kuka sitten lopulta komentoketjussa sitten niin kuin päädyssä on. Olkoonkin, että nyt onneksi nämä rokotukset nyt on jotakuinkin lähtenyt käyntiin ja pullonkaulaa nyt on ollut enemmänkin sitten rokotteiden toimittajien päässä. Mutta tietenkin nämä on sellaisia asioita, että joka ikinen päivä, jonka tavallaan niin rokotteet esimerkiksi on turhaan kylmässä sen sijaan, että ne
pistettäisiin ihmisiin, niin ne on kalliita päiviä. Siis talous on tässä vaan niin kuin pieni tekijä, että isommin ne on kalliita nimenomaan ihmisten terveyden, mahdollisten kuolemantapauksien vuoksi, joita tässä nyt niin kuin jokainen lisäpäivä teettää, mutta myös näistä sosiaalisista syistä, mitkä pikkuhiljaa ei ala olla mitään niin kuin pieniä tekijöitä, jos katsotaan esimerkiksi perheiden ja lasten ja nuorten hyvinvointia. Et siinä mielessä niin vähintäänkin tällainen niin kuin alueellinen tarkastelu siinä, että minkälaisia rajoitustoimia tehdään, jos tautitilanne heikkenee, niin se on niin päivänselvää, että semmoista harkintaa pitää voida käyttää. No, huomenna meillä on EU-selonteko salissa ja kyllähän tässä nyt kieltämättä keväällä isoimmat asiat tulee olemaan tämä EU-elpymispaketti ja laajemminkin kuin Euroopan tulevaisuus, mistä edelleen odotellaan sitä hallituksen suurta visiota, mutta ehkä se huomenna sieltä selonteosta tulee. Ja sotehan on tietenkin se aivan niin kuin ykkösasia. Et se on meidän nyt jokaisessa valiokunnassa. Mä itse olen valtiovarainvaliokunnassa ja ulkoasiainvaliokunnassa. Sen lisäksi, että on Euroopan neuvostossa, Suomen valtuuskunnassa. Ja Strasbourgiin nyt ei ole päästy, että se vie sitten normaalisti sen oma aikansa, mutta etäkokouksin sitäkin ollaan vedetty. Valtiovarainvaliokunnassa tosiaan nyt sote-kuulemiset alkoi. Alkuvuonna kuunneltiin käsiteltiin tätä hallituksen kestävän kasvun ohjelmaa, joka suomeksi sanottuna on hallituksen suunnitelma siitä, miten nämä EU:sta tulevat varat tuhlataan sitten Suomessa. No, tuhlataan on nyt vähän rohkeasti sanottu, ei se nyt tietenkään näin ole, mutta kyllä me oltaisiin nähty, että ne varat olisi kannattanut pikemminkin kohdistaa selkeisiin osa-alueisiin, kuten koulutukseen ja tutkimukseen, ja osa niistä varoista olisi kannattanut käyttää aivan ehdottomasti, samalla tavalla kuin Ruotsikin tekee, niin budjetin tilkkeeksi, eli siten, että voidaan mahdollisesti laskea jopa veroja. Ja sehän on aivan ensisijaisen tärkeää Suomessa, koska me tiedetään kaikki, että jos me halutaan kestävää kasvua saada aikaiseksi, se syntyy yrityksissä. Suomi ei ikinä tule olemaan niin suuri, tai meillä ei tule ole tarpeeksi lihaksia, että me voidaan millään valtiokapitalismilla kilpailla globaaleilla markkinoilla. Ja rajoja ei kukaan halua kiinni, tai no ehkä joku, mutta ei me ainakaan kokoomuksessa. Niin siltä osin niin olisi erinomaisen tärkeää, että tästä kilpailukyvystä pidetään kiinni. Saatiin sitten kaikki muut rakenneuudistukset, mutta hallitushan kätevästi siirsi sen kehysriihen nyt sitten kuntavaalien jälkeiseen aikaan, niin saadaan hienosti käydä nämä kuntavaalit sitten ilman sitä, että meillä olisi minkälaisia niin kuin vaikka budjettirajoitteita kellään mielessä, varsinkin kun kuntia on hyvin vahvasti tuettu. Mutta sote, joo, siihen nyt päätän tämän yksinpuheluni, eli onhan se aivan käsittämätöntä, että tämän kokoiseen maahan tehdään nyt uutta hallintotasoa. Valtiovarainministeriön laskelmien mukaan niin tämä sote-malli tulee ensimmäisen 15 vuoden aikana maksamaan enemmän kuin nykymalli, siis maksamaan enemmän, kuitenkin ilman, että ihmiset pääsee niin kuin nopeammin jonoihin, tai jonojen ohi, tai nopeammin jonoihin. Alkaa olla jo niin frustroitunut tähän hallituksen touhuun, että tässä meinasi tulla jo tällainen alitajuntainen lipsahdus. Mutta joo, eli ihmisten hoitoon pääsy ei parane, hoidon laatu ei parane, ei saada yhtään lisäkäsiä esimerkiksi vanhushoivaan tällä mallilla. Pikemminkin se fokus siirtyy väärin asioihin ja tässäkin ennusteessa niin itse asiassa jää huomiotta se, että tähän sote-järjestelmään, tähän maakuntamalliin on sisäänrakennettu ei kustannusjarrua, vaan kustannuskiihdytin. Eli jokainen tietää, että jos käytännössä paitsi palvelulupaus on valtakunnallinen, eli käytännössä se, mitä siellä maakunnassa pitää tehdä, tulee lainsäädännöstä hyvin pitkälti, mutta myös rahoitus tulee valtiolta. Niin siinähän on sitten täydelliset kannustimet maakuntapäättäjällä käytännössä nostaa menoja vuodesta toiseen, koska kaikki kulut korvataan sitten kuitenkin viime kädessä ja pysyvää rahoitustasoakin korjataan sen mukaan ylöspäin, kuin mitä toteutuneet kustannukset on ollut. Eli kyllähän tämä siltä osin aika hurjalta näyttää, että me kaikki ollaan huolissaan siitä, että miten me pidetään meidän vanhuksista nykyistä parempaa huolta. Meillä on aivan ilmeinen tarve tekijöille, hoitajille, osaajille ja totta kai myös paremmalle johtamiselle siten, että ihmiset oikeasti ehtisi, tai hoiva-alan työntekijät ehtisi myös viettää aikaa
asiakkaitensa kanssa, kun nythän hyvin pitkälti liian usein se on hyvin kiireistä, hyvin stressaavaa se työ ja se on raskasta niin työntekijöille kuin sitten toki palvelutalojen asiakkaille, on sitten vaikka vannukset tai vammaiset ihmiset kyseessä. Että miten me tämä turvataan tulevaisuudessa, niin se on nyt tämä iso kysymysmerkki. Mutta nämä on ehkä nyt näitä tämän kevään suuria juttuja ja totta kai kuntavaalit sitten vielä hiostaa tätä tunnelmaa ja katsotaan, että päästäänkö nyt vaalit sitten tässä aikataulussa pitämään. Kovasti olisi tietenkin demokratian kannalta hyvä, että näin olisi, mutta terveysturvallisuus toki aina ensin. Tässäkin voi toki, jos tämän verran hallituskritiikkiä, koska sitä ei tarpeeksi vielä tullut, niin täytyy sanoa, että nämä kuntavaalithan ei sinänsä tullut kyllä kellekään yllätyksenä, että mihin ajankohtaan ne pidetään. Nämä on ollut nyt vuosia jo tiedossa, että tosiaan kuntavaalit on keväisin ja totta kai on tiedetty, että tämä ajankohta on tässä. Että tässä olisi nyt ollut vaikka vuoden päivät aikaa. Jos nyt, sanotaan vuoden päivät ehkä nyt on rohkeasti sanottu, kun siinä sitten tietysti kun se epidemia alkoi Suomessa, niin se yllätti kaikki, mutta se on ainakin toukokuusta alkaen niin kuin on ollut mahdollisuus kyllä pohtia sitä, että jos tautitilanne on heikko, että miten sitten turvataan se, että joka ikinen Suomen kansalainen pääsee näissä vaaleissa äänestämään turvallisesti. Mutta päätän tähän. Kuntavaalit on ovella ja mehän tullaan voittamaan ne ja Mia johdolla Kuopio ykköseksi, eikö niin? No niin, katsotaan, että miten täällä siis kenenkä johdolla ne mennään, mutta parhaani mä tulen täällä kyllä tekemään ja nämä asiat, mitä sä nostit esille, niin on kyllä monet asioita, jotka vaikuttaa ihan hirveän paljon siihen, että miten me oikeasti täällä kunnissa vaikka käytetään meidän varoja. Mä alkuun tuossa kerroinkin jo siitä, että meillä on hyvinvointialueet tulossa, miten se tulee vaikuttamaan siihen, että mikä on meidän lautakuntajärjestys täällä, mitkä on lautakuntien budjetit, meillä tulee toisen asteen maksuttomuus, tuli nyt myöskin, mitä se tarkoittaa siellä, meidän lautakunnista kasvu ja oppiminen tulee olemaan suurin, sen jälkeen hyvinvointi on ikään kuin meidän terveyspalvelut, tulee olemaan sitä hyvinvointia, niin sehän vaikuttaa kunnan strategiseen suunnitteluun ihan merkittävällä tavalla, että miten ne muuttuu. Että nämä on ihan hyviä pointteja ja tämä, että koska äänestetään, niin siinäkin me täällä katsellaan nyt sitä, kun helsinkiläiset sieltä tulevat ja uusimaalaiset tänne meille tuomaan sitä, että voidaanko me edes pitää lomia ja mitä tapahtuu sitten vaalien ajankohdalla. Ja tästä oikeastaan vielä, jos kerkee nopeasti siitä vielä kertoa, että mille tuo vaikuttaa nyt, että tuo toisen asteen maksuttomuus, minkälaista keskustelua ja debattia siitä on nyt siellä käyty. Eduskuntahan päätöksensä teki ja tämä nyt toteutuu, mutta miten? No kuule, erinomainen kysymys. Kyllähän, siis jos nyt ihan niin kuin totta puhutaan, niin eihän siitä nyt tietenkään tällä hetkellä tänne eduskunnassa puhuta yhtään mitään, että uudistus meni läpi ja me kovasti sitä yritettiin vastustaa. Ei sen takia, että kellään olisi mitään sitä vastaan, että nuoret kävisivät myös toisen asteen ja että saataisiin koulutusastetta Suomessa nostettua noin niin kuin kauttaaltaan. Siitä ei kuin kahta sanaa. Mutta ongelma tässä on nyt se, että kun mennään tosiaan tilanteeseen, jossa Suomella on krooninen kestävyysvaje, käytännössä joka ikinen kunta Suomessa Kauniaista ehkä lukuun ottamatta on kroonisesti alijäämäinen, niin tähän tilanteeseen tehdään tällainen niin kuin pysyvä menolisäys, velvoittava menolisäys kunnille, joka pääasiassa suuntautuu oppimateriaaleihin ja kuljetuksiin, eikä niinkään siihen opetuksen laatuun tai syrjäytymisen ehkäisemiseen tai niin kuin mihinkään lähiopetukseen liittyväänkään, joka olisi ollut sitten tietysti se kokoomuksen vastaus tähän, ja erityisesti se painopiste varhaisempiin vuosiin jo varhaiskasvatukseen ja toki myös perusopetuksen parantamiseen siltä osin, että meillä olisi vähemmän nuoria, joilla on haasteita sitten toisen asteen kanssa, niin kuin ihan tosiasiassa oli oppivelvollisuutta tai ei sitten 16 vuoden jälkeen. Kyllähän tämä aika hurjalta näyttää ja aika monesta kunnasta lähinnä tulee tosiaan sitä viestiä, että ei taho rahat riittää. Ja sitten kun tähän lyödään nyt päälle vielä sitten, että no sä puhut hyvinvointialueesta, mä nyt ajanpuutteen vuoksi puhun maakunnista, niin se hallintouudistus vielä päälle, niin pahimmaltahan tämä vaikuttaa siltä osin, että joudutaanko nimenomaan siitä lähiopetuksesta leikkaamaan. Tämähän on ihan päinvastaista, mitä tässä maassa pitäisi tehdä. Nimenomaan lapsia ja nuoria pitäisi pystyä satsaamaan ja ottaen huomioon vielä tämän koronakriisinkin, että kun tästä tullaan ulos, niin on erityisen tärkeää, että pystytään nimenomaan ottaa kaikki taas koppiin mukaan. Että mielellään kuulen, miltä se teillä näyttää. Tässä on vielä muutama minuutti aikaa, ennen kuin joudun hyppäämään tuohon meidän seuraavaan tilaisuuteen.
Joo, sä ootkin kiertänyt aika ahkerasti tässä näin ja ollut kyllä ilmeisesti puhumassa tosi paljon. Tosi hienoa, että sä oot nyt jaksanut ja tsemppaat meitä täällä myöskin maakunnissa sieltä. Merkitsee meille kyllä paljon. Kiitoksia siitä. Täällähän se vaikuttaa lähinnä siihen, että näin kuntapäättäjän näkökulmasta, niin miten me suunnitellaan meidän budjetti. Meillä Kuopiossa kävi niin, että meillä oli -13 miljoonaa rakenteellinen alijäämä ja me tullaan tekemään kuitenkin melkein 20 miljoonaa tulosta. Ja taivaasta putkahti rahaa. Ja nyt ollaan sitten siinä tilanteessa, että meillä on tulossa 2 suurta rakenteellista uudistusta, ja meillä ei ole minkäännäköistä käsitystä siitä, että mikä meidän niin kuin de facto taloustilanne tällä hetkellä on. Ja mä oon huolissani siitä, että me joudutaan vähän 2 epämieluisaan keskusteluun, jossa me keskustellaan toisaalta siitä, että no, mutta tehän teitte tulosta, että mihin ne rahat hävis. Ne on kuitenkin ollut aika lailla niin kuin jyvitettyjä ne rahat, että minnekä ne tullaan laittamaan ja näin. Ja sitten toisaalta taas siihen, että me joudutaan, itse on päässyt sitä katsomaan sieltä valtuutetun ja kaupunginhallituksen jäsenen paikalta, että mitenkä tiukalla se raha on. Ja se on oikeasti semmoinen tilanne, että meidän täytyy tehdä niin kuin ihan rakenteellisia uudistuksia. Ja niin kauan aikaa, kun me ei tiedetä, miten valtiolta meille jälleen tulevat velvollisuudet vaikuttaa siihen, että mitä me täällä tehdään täällä kunnissa, niin miten me lähdetään suunnittelemaan, miten seuraava valtuusto tekee strategiaansa? Se on mun mielestä erittäin mielenkiintoinen kysymys. No tämä on kyllä niin kuin erinomainen pointti, että kyllähän tämä vielä nyt, että tämä hallituksen tekemä koronatuki lisäkunnille, vaikka siis sinänsä on ihan täysin perusteltu, että kuntia tuettiin viime vuoden osalta, mutta nyt tämä meni vähän semmoisen niin kuin ylitukemisen puolelle, tai ei niin vähääkään. Muistan, kun toimittaja kysyi pääministeriltä, että minkä takia annoitte 3 miljardia kunnille, kun 2 miljardia olisi riittänyt, niin pääministeri ei osannut vastata muuta kuin, että kuntia pitää tukea. Kyllähän tässä nyt kyynisempi voisi ajatella, että tässä tehtiin vaalibudjetti ja vaalituki ikään kuin kunnille sen takia, että pystyttäisiin peittämään sellaiset kiusalliset asiat, kuten pohdinnat siitä, että miten tämä aito, tosiasiallinen ja rakenteellinen alijäämä, niin kuin Mia kerroit, mikä teilläkin siellä on, että miten se paikataan. Että voitaisiin niin äänestäjien kanssa olla rehellisiä. Mutta nyt tässä on 2 asiaa. Et ensimmäinen on se, että toi tosiaan niin sotkee sitä niin ihan oikeaa suunnittelua. Eli se budjetointi on hankalaa, kun tässä samalla on tullut näitä lisävelvoitteita. Ja samalla tehdään tätä sote-uudistusta vielä päälle. Mutta sitten toisen kautta niin se ei ehkä herkistä meitä nyt niille niin kuin tärkeimmille kysymyksille, joita kuitenkin seuraavan 4 vuoden aikana valtuustokaudella tullaan kohtaamaan. Eli toisaalta ne rakenneuudistukset ja toisaalta myös priorisoinnit. Koska on päivän selvää, että jos rakenteellinen alijäämä Kuopiossakin oli yli 10 miljoonaa ja mahdollisesti heikkenemään päin, kun katsotaan tässä vielä muutama vuosi eteenpäin, niin kyllähän tässä aika isoja valintoja eteen tullaan, jos ei nyt lähdetä tekemään aitoja uudistuksia. Mutta juuri sen takia meillähän sydän on oikealla ja Mialla erityisesti, niin kaikki tietää, miten äänestää vaaleissa ja koko kokoomuksen lista sinne vaan täysillä isot äänimäärät vaan jokaiselle, niin saadaan Suomi kuntoon, jokainen kunta kerrallaan. Se on just näin. Meillä onkin täällä meidän valtuusto suuresta viisaudestaan kokoomuksen aloitteesta päättänyt ottaa palvelurakenneselvityksen, jolloin me käydään läpi sitä, että koska juustohöylä ei ole enää ratkaisu. Ja meidän pitää siihen ennaltaehkäisevään hoitoon. Ja se, mikä mua ihmetyttää siinä on se, että kun tuli tämmöinen ylikompensaatio tietyllä tavalla kunnille, niin tuntuu, että yritykset sitten unohdettiin kuitenkin ja ne oikeanlaiset, oikeanaikaiset yritystoimet unohdettiin täysin. Eli meillä oli yrityksessä suuri huoli, mikä kumuloituu. Joo. Mut hei, Hennaksi menisin sua sanoa kuin Elina. Mä olen todella kiitollinen ja onnellinen siitä, että tulit tähän ja ihana kuulla sun kuulumisia sieltä ja vähän niin kuin pääkallopaikalta, että missä mennään. Pidetään se sydän oikealla ja mä päästän sut nyt sitten jatkamaan eteenpäiten. Sulla on seuraavat aikataulut siellä jo koputtelemassa. Kiitos ja paljon tsemppiä. Nähdään. Kiitoksia, sitä samaa sinne. Moi moi! No niin. Sinnehän meillä meni Elina ja nyt näyttää, että meillä olisi siellä yksi AH, olisi meillä linjoilla jo. Pitääkö tämä huhu paikkansa, että meillä olisi
Haapakorva Antti siellä. Huhu on totta. Huhu on totta. No niin, Antti, onpa kiva kuulla sustakin pitkästä aikaa. Mä vähän esittelen sua tässä nyt vaikkapa näin, että kun mietin, että milläs nimikkeellä mä tämän Antin tähän ottaisin mukaan tähän, jos Antti vaan suostuu tulemaan mun kanssa juttelemaan Kuopion asioista, niin että se olisi Kuopion mies Antti Haapakorva. Mutta mitä Antti kuuluu? Sä nyt käytit tuon Kuopion mies hauskuutuksen, mutta mä palaan siihen kyllä vielä. Kerrohan vähän ensin, että kuka meillä on linjoilla? Linjoilla on Haapakorva Antti, Kuopion mies. Ja lupasin tuoda tähän ennen kaikkea tällaista niin kuin yrittäjän näkökulmaa. Eli jos tuosta äsken saatiin mainio tällainen niin kuin valtakunnan tason katsaus, niin ehkä zoomataan sitten niin kuin enemmän paikalliseen ja sitten enemmän paikalliseen kasvuhaluisen yrityksen näkökulmaan. Että miltä niin kuin maailma näyttää täältä katsottuna? Kuulostaa erinomaisen hyvälle. Mehän ollaan tuolla kuitenkin nyt istuskeltu ja pyöritelty aika paljon eri pöydissä sitä, että mikä on Kuopion elinkyky, elinvoima, miten me päästään kehittämään meidän aluetta, meidän yhteisöä, ja siinähän nämä yritykset ovat aivan siinä ytimessä. Eli jos ei meillä ole hyvinvoivaa yrityselämää, niin eipä meillä ole täällä mitään muutakaan, että kunnalta tuleva verotulo on aina vähemmän kuin se palkka, mitä niistä kunnan verotuloista sitten maksetaan, että julkinen ei vaan itseään pyöritä, ja se on meidän yrittäjähenkisten ja yrittäjien onni. Kyllä. Yes. No, mitä kuuluu? No, kiitos, kuuluu ihan hyvä semmoinen oikein niin kuin tämmöinen yrittelijäs ja yrittäjämäinen päivä ollut takana. Aloitettiin johtoryhmällä, mikä meillä on kerran kuukaudessa, aina käytettiin siihen aamupäivä, ja sieltäpä sainkin muutamia tällaisia autenttisia näkökulmia nyt sitten vielä tähän iltaan. Ja tämmöinen ihan niin kuin myönteisin mielin ollaan kyllä tähänkin vuoteen lähdössä. Et siinä mielessä ihan hyvä. Ja sitten toi Kuopion lumen määrä, mikä hipoo ennätyksiä, niin olen tehnyt semmoisen periaatteellisen päätöksen, että en valita siitä, koska lumi on mukavaa. Se on täysin totta. Ja mä itse asiassa en ole kerinyt vielä laisinkaan niin kuin siunailla tai manailla tuota meidän lumen määrää, niin hyvä, että otit asian esille, koska tosiaan luntahan on ihan niin kuin melko lailla paljon. Mä kävin kaivamassa meidän koiran sieltä yksi päivä pois, kun se teki semmoisen niin kuin banzai-hypyn. Banzai, tästähän päästäänkin niin kuin jo aasinsillalla kohta pian harrastuksiin, mutta Älä vie kaikkia mun laineja. Sori siitä, niin kuin meillä kokoomuksessa on tapana sanoa. Mutta joo, sitä on kyllä ollut paljon, ja että 5 astetta lämmintä, niin odotan kovasti sitä hetkeä, että minkälaiset noista meidän nietoksista tulee, ja ne on varmaan heinäkuun puolessa välissä poistosta. Kyllä. Uskoisin. Sanoit, että sulle tuli hyviä ajatuksia tästä niin kuin aamupäivän sparrailuista ja näistä teidän palavereista. Sä oot ollut paljon mukana erilaisten yritysten kasvutarinoissa mukana täällä Kuopion alueella, ja sinällänsä sulla on niin kuin ollut ihan oman työskin kautta. Aikaisemmin olet toiminut vielä enenevässä määrin ja varmasti nykyäänkin paljon hallitustyöskentelyssä, erilaisissa kasvuyritysten tarinoissa mukana, myöskin konsultin roolissa. Niin, miten meidän yrityksillä tällä hetkellä menee ja mikä siellä on semmoinen kentän fiilis sun näkökulmasta? No se on kaksijakoinen. Mä itse asiassa nyt kun viittasit tuohon yhteen ammatti-identiteettiin, joka on konsultti, niin sitähän niin suurin piirtein varmaan arvaa, että mitä saa konsultilta, ja jos pyytää sen tällaiseen tilaisuuteen, niin mullahan olisi niin ihan tuommoinen niin slide-dekki, jonka kautta voisi tuohonkin kysymykseen vastata, jos sopii. No. Tiedätkö, aivan ihanaa, että sä käytät slide-dekkiä, koska mä käytin aika merkittävän määrän vaivaa siinä, kun mä mietin, että Antti kuitenkin haluaa näyttää jotain slideja, että miten me tää homma hoidetaan, joten shoot! En halunnut tuottaa sinulle pettymystä, Mia. Yes. Näkyykö tää slide-dekki tämmöisellä otsikolla Tositarinoita kasvusta? Kyllä näkyy. Mä laitan tämän vielä tähän presentaatiomoodiin, ja silloin on usein käynyt niin, että se rupeaa lagaamaan, mutta katsotaan, jos selvittäisi siitä. Jos se rupeaa, niin mennään sitten tällä ihan niin kuin eri näkymässä. Mutta mä sain
semmoisen toimeksiannon, että voisin noin niin kuin vartissa alustaa, että miltä maailma näyttää yrittäjän silmin, ja yritin nyt siihen sitten tuoda joitakin näkökulmia. Ja en sitten voinut olla laittamatta, kun se linkittyy tähän illan teemaan. Tuossa vasemmassa alanurkassa on tuommoinen punasininen merkki, jota meidän brändivastaavat kyllä moittivat, että sinä et voi sitä tuohon laittaa, mutta laitoin silti, koska on sitten niin iloinen, nimittäin juuri tuossa perjantaina, kun aiemmin tehtiin tänä vuonna tämmöinen Great Place to Work-kysely, niin saatiin sitten perjantaina tällainen Great Place to Work-tunnustus. Niin minun piti laittaa se siihen, koska olin sitä ylpeä. Jos sä et näe mua, niin mä taputin täällä sulle. Joo, kiitos. Vaihtuuko... Ei tämä vaihdu tämä kalvo. Joo, niin mä arvelinkin. Ei se haittaa. Siinä tapauksessa mun kaikki hienot animaatiot jää nyt näyttämättä, mutta mennään sillä tavalla, että mä näytän tästä tätä tällä tavalla. Niin. Nyt vaihtuu. Kyllä vaihtuu. Yes. Eli tämmöisistä teemoista meinasin tuossa jutella sen noin vartin verran ja mielellään saapi, en tiedä onnistuuko tässä varsinainen keskeyttäminen, mutta jutellaan ainakin sitten sen jälkeen, kun mä oon näitä käynyt tässä läpi. Eli lyhyesti siitä, että miten Kuopio näyttäytyy, tuossa on heti yksi N liikaa. Minun Kuopioni, miltä se niin minun henkilökohtaisesta näkökulmasta, mitä Kuopio mulle merkkaa, sitten vallankin se yritysnäkökulma. Mutta tästä jos lähdetään liikkeelle ihan lyhyesti, me nyt varmaan suunnilleen tiedetään Kuopion tilannekuva, mutta meillähän menee niin kuin verraten hyvin kaiken kaikkiaan. Ja monesti kun tehdään erilaisia nykytilanneanalyysejä, niin suomalaisethan mielellään lähtee liikkeelle aina sieltä niin kuin heikkouksista ja kehittämiskohteista, mutta toisaalta on aina hyvä muistaa se, että mitkä asiat on hyviä, minkä hyvien juttujen päälle me voidaan niin kuin rakentaa. Ja Kuopiolla siinä mielessä niin asiat on niin kuin kuitenkin verraten hyvin pullat uunissa, että me ollaan tämän alueen kasvukeskus ja useissa mittauksissa tulee toistuvasti sellaiset tulokset, että me niin kuin näyttäydytään houkuttelevana asuinpaikkana. Ja yksi tämmöinen näkökulma, mikä ehkä on seurausta sitten tuossa niin kuin vasemmalla olevan boksin asioista on se, että myös niin kuin asuntosijoittajille esimerkiksi, niin Kuopio on itse asiassa paras kaupunki. Eli siinäkin mielessä niin voidaan todeta, että meillä menee ihan ok. No sitten keräsin tähän sitten kaksi kalvoa tämmöisellä niin kuin minun Kuopioni teemalla, että tässä voisi otsikko myös olla se, että miten minusta tuli Kuopion mies. Koska on sattumalta niin, että mä olen muualta tänne muuttanut ja vielä sitten paluumuuttanut. Eli meidän perheellä on juuret tuolla Pohjois-Pohjanmaalla Tyrnävällä, josta ollaan tänne muutettu, kun mä olen ollut 4-vuotias. Mä olen täällä käynyt lukion, lähtenyt sitten opiskelemaan Vaasan yliopistoa, sieltä mennyt Helsinkiin töihin ja sitten paluumuuttanut Kuopioon. Niin tämä on sillä tavalla, niin kuin, en tunnu pääsevän Kuopiosta eroon, eikä se yhtään haittaakaan. Mutta tuossa vasemmalla on yksi sellainen kuva, mikä mulle merkkaa paljon. Siinä on, vaikka se ei tuosta erotu, mutta siinä on meidän perhe niin kuin 3 sukupolvessa. Ollaan Tahko MTB-reitillä viime kesänä ja tämmöinen niin kuin mutkaton yhdessäolo perheen kanssa, niin se on niin kuin yksi asia, mikä tämä Kuopio niin kuin mahdollistaa. Tuossa oikealla on KUPS-kuva. Varmaan Mia osasit arvata, että se saattaa tulla vastaan meillä tässä presentaatiossa, mutta KUPSi on jostain syystä tatuoitu minun sydämeen ja saan olla paljon myös KUPSin toiminnassa mukana. On sillä hallituksen puheenjohtaja tällä hetkellä. 2 muuta näkökulmaa. Tuossa vasemmalla on sitten ihan tuommoista meidän kuin brändiaineistosta kuvaa. Tietysti mulle merkkaa, Kuopio on mulle sitä, että se on tämän meidän Talent-treen, eli meidän yrityksen niin kuin kasvualusta ja kotipesä. Ja me ollaan tosi vahvasti niin kuin kuopiolainen yritys. Meillä on 50 henkeä töissä ja 1 asuu Iisalmessa ja kaikki muut Kuopiossa. Eli tosi vahvasti ollaan täällä Pohjois-Savossa kiinni. Ja mä oon sitten ylpeä, että me ollaan voitu luoda tänne niin monta työpaikkaa. Ja tavoite on luoda vähintään toinen Mokoma tässä seuraavan 3 vuoden aikana vielä lisää. No sitten toi oikeinpuolimainen kuva on sitten taas
se ei ole suinkaan Kuopiosta, niin kuin ehkä tarkkasilmäiset huomaa, tuo ei ole Tahkovuori tuolla taustalla, mutta minkä takia nostin tuon esille, niin se on sitten tämä niin kuin kuopiolainen yhteisö, joka mulle on tärkeä, mutta joka ei kuitenkaan asu Kuopiossa. Ja palataan tähän teemaan kyllä sitten lopuksi, mutta tuossa meillä on 10 keski-ikäisen miehen porukka, jonka kanssa ollaan hyviä ystäviä 20 vuotta tehty kaikenlaista ja reissattu aina ennen vanhaa jalkapallon perässä ja nyt sitten enemmän niin kuin aktiviteettien perässä, mutta kaikkia yhdistää vahva rakkaus Kuopioon, vaikka tuosta kuvasta niin vain 2 henkilöä asuu Kuopiossa. Mutta uskallan väittää, että kaikki muutkin katsovat sillä silmällä, että mitä Kuopiolla olisi tarjota. No, tästä voisi oikeastaan nyt sitten hypätä tämmöisen alustuksen jälkeen siihen niin kuin yritysnäkökulmaan. Ja nostin sitten tuosta niin kuin ihan verraten tuoreesta yrittäjien tuottamasta yritysbarometrista joitakin näkökulmia. Ja näytän tässä ensin ihan vaan niin kuin statseja ja palaan niihin sitten pikkasen syvällisemmin, otan niihin kantaa. Mutta tässä on ehkä luokkaa 8 tällaista näkökulmaa, että miten yrityksillä menee tällä alueella. Näissä on sinisellä viivalla Pohjois-Savon yritykset ja mustalla viivalla sitten koko maan yritykset. Ja laitoin tuommoisella punaisella katkoviivalla sitten vähän niin kuin tämmöisiä huomioita tänne. Yleiset suhdannenäkymät lähimmän vuoden aikana niin näyttäisi siltä, että ollaan niin kuin suurin piirtein samoilla tasoilla kuin mitä ollaan oltu niin kuin tuossa aikaisemmin. Mutta sinällään tilanne alkaa olla ihan ok, mutta minusta huomioarvosta on se, että kuitenkin kun katsotaan, tässä on aikasarja jokseenkin kauas taaksepäin, niin ei ne suhdannenäkymät nyt kuitenkaan mitenkään älyttömän valoisat ole olleet tässä männävuosina, että ollaan kuitenkin tuolla 0 alapuolellakin monta kertaa oltu. Ja jos katsotaan pk-yritysten kasvuhaluisuutta, niin tästä ehkä vähän samantyyppinen havainto, että jos on niin kuin voimakkaasti tai mahdollisuuksien mukaan kasvavien yritysten osuus kaikista yrityksistä, niin vain noin puolet yrityksistä sekä koko maassa että Pohjois-Savossa haluaa kasvaa, mikä mun mielestä on niin kuin ohuesti huolestuttavaa, koska niin kuin me tiedetään ja mihin Miakin tuossa viittasit, niin näiden meidän hyvinvointipalveluiden rahoittamisen näkökulmasta tietysti yritykset on keskeisessä roolissa ja uusista työpaikoista leijonan osa syntyy nimenomaan PK-yrityksiin. Ja se, että jos PK-yritykset haluaa kasvaa tai ei halua kasvaa, niin sillä on suora vaikutus meidän kansantalouteen. PK-yritysten toiminta ulkomailla, prosenttia yrityksistä. Tästä ehkä huomiona lähinnä se, että jos katsotaan Pohjois-Savo versus koko maa, niin me ollaan niin kuin vähemmän kansainvälisesti toimivia täällä Pohjois-Savossa kuin mitä ollaan Suomessa keskimäärin. Tuolta muuten Antti, tuolta tuli ohjeistus, että paina F5, niin pitäisi näkyä paremmin, jos uskallat kokeilla sellaista. Niin... Voitko laittaa siihen vastakysymyksen, että mitä se tarkoittaa Mäkissä? Mä voin kysyä. Katsotaan. Mä voin zoomata tätä vähän lähemmäs, mutta tosiaan kun mä voisin laittaa tätä presentaatiomoodiin, jolla se näkyisi koko screenillä, mutta silloin tää ei enää niin kuin rullaa. Mä en pääse kalvolta eteenpäin. Mutta jos tehdään silleen, että mä zoomaan tätä vähän lähemmäs. Joo. Näin. Tää saattaisi vähän auttaa. Jes. Jatkanko? Anna mennä. Nyt jos mennään sitten niin kuin työllistämiseen ja työllistämisen esteisiin, niin tämä työvoiman saatavuus nousee sekä Pohjois-Savossa että koko maassa tosi keskeiseen rooliin, ja siihen mä oikeastaan menisin tuossa niin kuin lopussa sitten pureutua vähän tarkemmin. Ja jos kysytään, että onko yrityksille tarjolla riittävästi osaavaa työvoimaa ja sitten jaetaan nämä niin kuin 3 nippuun yritykset, niin tähän voisi katsoa niin, että katsotaan ensin tuo alimmainen palkki, että jes, aika iso osa vastaa, että kyllä yrityksemme saa riittävästi osaavaa työvoimaa, mutta mä katson tätä niin päin, että yli puolet yrityksistä näkee niin, että työvoiman saatavuus rajoittaa merkittävästi tai ainakin jossain määrin sen yrityksen kasvua, mikä on mun mielestä jo alkaa olla niin kuin hälyttävällä. Yli puolet yrityksistä näkee kasvun esteenä
osaavan työvoiman saatavuuden. Ja sitten kun jotenkin pitäisi kuitenkin varmistaa se, että meillä on yrityksen tarpeita vastaavaa työvoimaa, niin mitäs keinoja meillä sitten jää, niin se tavallaan se nykyisen henkilöstön osaamisen kehittäminen, tietysti sen merkitys korostuu. Jos me ulkopuolelta ei saada osaajia niin paljon kuin haluttaisiin, silloin meidän pitää yrittää saada nykyisistä vielä kehitettyä mahdollisimman paljon tarpeita vastaavia. Ja tässä on tietysti linkitys siihen, että niin kuin hyvän johtamisen merkitys tulee tässä meidänkin alueella korostumaan tosi paljon. No, pari statsia vielä omistajanvaihdoksista. Niin mä tätäkin luin vähän niin päin tätä kuvaa, että voisi katsoa, että suurin osa yrityksistä, yli 50% Pohjois-Savosta koko maassa, niin ei ole suunnitellut omistajanvaihdosta, mutta minusta tärkeämpi huomio on se, että noin puolet yrityksistä kuitenkin suunnittelee omistajanvaihdosta seuraavan 10 vuoden aikana. Ja tällä on minusta myös tosi iso kansantaloudellinen merkitys, ja palaan tähänkin kohta. Sitten viimeinen näistä yritysbarometrin statseista, niin oli sitten, siis poimin tähän toki vaan siis muutamia, mutta tämän vielä poimin, että nyt sitten kun katsotaan erilaisia ympäristötoimia, niin mikä siihen motivoi, niin yrityksen arvot ja strategia niin kuin motivoi kaikista eniten tämmöisiin ilmastotekoihin ja jopa enemmän kuin esimerkiksi kustannussäästöt ja tehokkuuden lisääminen. Ja tähänkin kohta palaan. Sitten nostin vielä yhden näkökulman tähän, että kun me koko ajan saadaan lukea tuommoisia kauhu-uutisia lööppejä siitä, että Amazon tulee ja vie meidän bisneksen ja Google tulee ja vie meidän osaajat, niin onko meillä itse asiassa mitään sitten tehtävissä täällä Pohjois-Savossa muuta kuin huolehtia, että joku sitten lähtiessään sammuttaa valot. No, tästä päästään vähän lähemmäs nyt sitten tätä päivää, itse asiassa tähän päivään. Niin kuin mä tuossa aluksi sanoin, niin meillä oli aamulla johtoryhmän kokous ja mä kuuntelin sitä. Siinä jokainen meidän liiketoiminta-alue esitteli vuorollaan sen, että mitä ne näkee niin kuin tämmöisenä meidän omina niin kuin kasvun esteinä, kasvuhaasteina, mitä meidän liiketoimintojen vetäjillä on sillä omalla kehittämisen roadmapilla, että mitä pitäisi tapahtua tulevina kuukausina, että me päästään niin kuin omissa liiketaloudellisissa tavoitteissa eteenpäin. Ja mun oli sitten pakko napata siitä tähän tilaisuuteen tämmöinen niin autenttinen tilannekuva. Keräsin ne meidän puheenvuorot yhteen ja laskin, että nämä oli siis niitä juttuja, mitä meidän henkilöt nosti siellä niin eri tavoin. Pitäisi saada taloushallinnon konsultteja, palvelumuotoiluosaaja, BI-analytiikkaosaaja, tässä softapuolelle projektipäällikkö, digimarkkinointiin tarvittaisiin pari tyyppiä, 1,5 ohjelmistokehittäjää voitaisiin ottaa heti hommiin ja sitten tuommoinen softapuolen ratkaisumyyjä. Jos nämä laskee yhteen, niin 14 henkilöä olisi niin kuin semmoinen välitön rekrytointitarve. Ja voin sanoa, että ihan kädenkäänteessä kuitenkaan, vaikka siellä ollaan varmaan onnistuttu ihan hyviä juttuja tekemään tuossa johtamisessa ja siinä, että jengi voi hyvin ja joku sertifikaattikin sitten on saatu, niin tämä on itse asiassa se elämä ja kuoleman kysymys myös meille, että siihen se kasvu tyrehtyy, jos me ei näissä niin rekrytoinnissa onnistutaan koko ajan. Ja se on tämmöinen niin must win battle numero 1. No, täältä sitten oikeastaan edellisten kautta sitten joihinkin johtopäätöksiin ja yleisiin havaintoihin. Nämä olisin halunnut tiputella tähän yksi kerrallaan, mutta ei se haittaa, vaikka nämä näkyy tässä kaikkikin. Mutta ensimmäisenä havaintona se, että kun sä Mia kysyit, että miten yrityksillä nyt sitten menee, niin yrityksillä menee ihan hyvin noin keskimäärin, mutta sen havainnon taakse jää se huomio, että se vaihteluväli on tosi suurta. Ja tämä korona on jakanut yrityksiä vähän enemmän voittajia ja häviäjiä. On sellaisia yrityksiä, jotka on kärsinyt tosi paljon tästä tilanteesta, toki niin kuin laajemminkin siitä. Esimerkiksi nyt vaikka tuo Amazon on helppo esimerkki siitä, että kun liiketoimintamallit ja arvoketjut muuttuu, puhutaan niin paljon tämmöistä niin kuin disruptiosta, niin se jo niin kuin jakaa yrityksiä.
sitten tämä pandemia löi siihen vielä niin kuin ison vaihteen silmään, niin on tosiaankin sellaisia yrityksiä, joilla on aidosti vaikeat paikat tänäkin vuonna. No tuossa kakkoskohdassa sitten toi osaavan työvoiman saatavuus nousee yhä merkittävämpään asemaan. Ja sitten se kohtaanto-ongelma täällä Suomessa on aika haastavaa. Ja minusta on tosi huolestuttavaa esimerkiksi se, mistä viime aikoina on kirjoiteltu, että toi asuntovarallisuuden niin epätasainen jakautuminen, että jos olet ostanut sen omistusasunnon jostain semmoisesta kaupungista, joka on muuttotappio-kaupunki, ja sä oot niin kiinni siinä asuntolainassasi, sä et saa sitä asuntoa kaupaksi, niin tosi vaikea sun on työn perässä muuttaakaan. Ja se tulee olemaan meille aika iso haaste. Kolmantena havaintona näytin teille sen tuossa aiemmin sen kuvan, että mikä esimerkiksi tämmöisiin niin ilmastotekoihin kannustaa, niin silloin se yrityksen strategia ja arvot. Ykkösenä, niin mä näen sen sillä tavalla, että sitä vastuullisuutta draivaa sillä tavalla sisäsyntyiset asiat, että kun nämä niin kuin uudet sukupolvet X, Y, Z on tulossa työelämään vähän vahvemmin, niin se vastuullisuus on tosi aito ja tiukka vaatimus yrityksillä ja sellainen niin kuin falskius ei päde ollenkaan. Ja sitä kautta meidän on niin kuin pakko toimia vastuullisesti ihan jo senkin takia, että jos me halutaan parhaita tyyppejä rekrytoida. Onko se pääse kylään? Tuossa neloskohdassa isot teknologiayhtiöt, toisaalta ketterät haastajat, haastaa meitä kaikkia tietysti miettimään toimintamalleja. Se on selvä asia. Ehkä enemmän irtohavaintona toi vitonen, että digitalisaatio on satsattava. Se on tosi iso haaste myös tuossa kuntapuolella. Niin kuin Elina toi tuossa omassa alustuksessaan esiin, niin totta kai paremmalla johtamisella voidaan varmistaa se, että esimerkiksi hoitajat on aidosti siellä asiakastyössä, mutta myös teknologia mahdollistaa sitä yhä enemmän ja sitä täytyy hyödyntää niin paljon kuin mahdollista. Tuossa kutoskohdassa laitan tuo, että kansainvälistyminen voi olla uhka tai mahdollisuus, kumman näkökulman valitsemme. Eli jos ajatellaan, tätä voi niin lähestyä kahta kautta, että jos mä myyn kenkiä, ja mä laitan kengät, teen kengistä verkkokaupan, niin mähän voin ajatella joko niin, että miten mä voin tässä, että enhän mä voi tässä mitenkään pärjätä, kun kaikki ne isot kilpailijat on tällä samalla apajalla ja mä oon tällainen pieni paikallinen toimija. Se on niin ihan mahdollinen tapa ajatella. Mutta toinen tapa ajatella on se, että hei, mä oon itse asiassa suoraan globaalilla markkinapaikalla. Ja jos mun verkkokauppa on vaikkapa englanniksi ja järkevästi optimoitu, niin mähän itse asiassa teen kansainvälistä bisnestä ihan saman tien. Tämä on paljon myöskin niin kuin näkökulma ja asennekysymys. Ja sitten tuossa 7 toi omistajavaihdosten tukeminen. Nämä on pikkasen niin irrallaan toisistaan nämä asiat, mutta kuitenkin tämmöisiä ihan omia autenttisia havaintoja. Niin mun mielestä minua niin huolestuttaa tosi paljon se, että tosiaankin puolet yrityksistä on sellaisia, jotka näkee sen omistajavaihdoksen tuossa seuraavan 10 vuoden aikana. Ja jos me ei saada niitä omistajavaihdoksia aidosti rullaamaan, niin tuolla on paljon semmoisia ihan elinkelpoisia hyviä yrityksiä, jotka pikkuhiljaa kuihtuu ja näivettyy. Ja niitä jopa ajetaan alas sen sijaan, että ne saisi uuden omistajan, joka sitoutuu sen kehittämiseen ja kasvattamiseen. Eli tuossa olisi semmoinen paikka, mihin voisi niin kuin luultavasti julkinenkin taho tuoda erilaista tukea ja ratkaisuja. Onko sulla, Mia, mitään välikysymyksiä tähän mennessä? No on mun piti tuosta jo kynääkin metsästä, kun mä ajattelen, että muistan sitten sanoa näitä. No niin kuin hyviä niin kuin havaintoja siitä, että mitä kaikkea tässä tapahtuu, ja itse nyt miettii totta kai tälle varsinkin vaalien alla sitä, että miten yleisesti vaikuttamiseen, niin kuin hyvin samat trendit tietyllä lailla, tuommoinen digitalisaatio, arvojohtaminen, strategiajohtaminen, sitä, että oikeasti pystytään johdonmukaisesti ja selkeästi viestimään se, että mihin ollaan menossa ja miten niin kuin lähdetään kehittämään sitä tulevaisuutta. Tämä lähinnä siitä, kun sanoit just tästä vastuullisuuden noususta ja draivaamisesta ja siitä, että miten se on, siinä niin kuin ne arvot on niin hirvittävän isossa asemassa ja mun mielestä hyvällä tavalla nykyaikana. Ja se, että miten se digitalisaatio tuo toisaalta sitten meidät niin kuin vaikuttajat myöskin, tai poliitikot lähemmäs. Mä en pidä lainkaan sitä sanasta poliitikko, ja mua jotenkin se särähtää vieläkin korvaan semmoinen, että
mutta yritetään parantaa brändiä, yritetään parantaa politiikan brändiä, koska se on kuitenkin joka paikassa ja tarpeellista. Ja tämä omistajanvaihdokset, minkä nostit tuossa esille, niin sehän on sellainen asia, mikä varsinkin tuolla pienemmillä paikkakunnilla ja Kuopiota kun ajatellaan, niin tuolla niin kuin maaseutualueella, entisissä liitoskunnissa, niin nehän on semmoisia varmastikin, mitä moni siellä miettii just tästä asuntonäkökulmasta, että sulla on se asunto, mikä mahdollisesti on menettänyt kaiken arvonsa, sitten sulla on täysin kehityskelpoinen yritys, mutta sille on hirvittävän hankala saada jatkajaa, vaikkapa ihan jotain siitä syystä, että se sijainti on jossain niin kuin huonolla tavalla. Ja meillähän Kuopiossa on iso niin kuin mahdollisuus se, että meillä on hirveän monimuotoinen ympäristö tässä, se, että meillä on oikeasti kaupunki, jota tulee kehittää niin kuin kaupunkia, mutta sen lisäksi meillä on hirvittävän rikas ja monipuolinen maaseutualue, joka kuitenkin on erittäin kohtuullisten matkojen päässä tästä ihan ydinkeskustasta, jota tulee kehittää tällaisena kävelykeskustatyylisenä ja korkealle. Just näin. Mulla on tässä yksi kalvo vielä ja ajattelin tässä nyt vielä sitten zoomata tähän aiheeseen, mikä on monta kertaa toistunut, sitten tämä osaajakysymys. Miten osaajaa lisää alueelle? Ja ajattelin, että tässä matkan varrella mä löydän sitten jonkun aasinsillan vielä tuohon KUPS-kuvaan, mikä laitoin tuohon oikealle puolelle, mutta se nyt on siinä toistaiseksi vaan erinomaisen hienona koristeena. Mutta tätähän nyt voisi monesta eri näkökulmasta purkaa, mutta tuossa nyt on 3 ja ehkä niin kuin ilmeisiäkin asioita, mutta muutama nosto sieltä, että mun mielestä tuossa niin kuin yritys- ja yritysyhteistyötasolla ja mun mielestä nämä on kaikki sellaisia asioita, missä niin kuin kunnallakin voi olla rooli, se voi olla näitä tukemassa. Mutta jos lähdetään tuosta ykkösestä, niin yritysyhteistyötä voisi tehdä enemmän esimerkiksi siinä, laitoin tuohon ristiin liidaus, esimerkiksi siinä, että jos meillä on yritys A, joka on rekrytoimassa tietyn teknologian hallitsevaa ohjelmistokehittäjää, ja yritys B, joka on myös rekrytoimassa ohjelmistokehittäjää, mutta pikkasen eri painotuksella, niin voi olla, että se huippuhakija sille yritykselle A, niin se ei ole täydellinen match eikä johda rekrytointiin, mutta tieto ei kuitenkaan kulje sille yritykselle B, jolla se saattaisi olla täydellinen match. Ja tuossa on yrittänyt niin kuin alueen yritysten kanssa vähän niin kuin hakeekin sellaista, että löytäisikö me tähän joku tapaa tehdä yhteistyötä. Kaupunginkin kanssa ollaan keskusteltu siitä, että voisiko kaupunki jotenkin toimia siinä niin kuin aktiivisesti ristiinpölyttäjänä. Ja sitten tähän liittyy tietysti nuo puolisoiden työpaikat, että kun usein on niin, että esimerkiksi vaikka se yritys A tai olkoon vaikka meidän yritys, niin sillä olisi vaikka helsinkiläinen paluumuuttaja, joka tosi mielellään tulisi meille hommiin, mutta se kysymys on aina se, että mistä sille puolisolle töitä. Niin nyt se puoliso saattaisikin olla sille yritykselle B sitten taas tosi sopiva osaaja. Mutta tuossa meidän pitäisi tehdä enemmän yhteistyötä ja tuon ykköskohdan 5. alakohta, että yhteinen ääni kuuluu kauas, momentum on nyt. Tämänkin pandemian vuoksi ja etätyön lisääntymisen vuoksi niin katsotaan tätä työmarkkinaa ihan eri tavalla kuin mitä vielä vuosi sitten. Tuossa voisi tehdä ehkä kunnankin tukemana yhteistyötä, jolla me saataisiin, että jos kaikki huutaa samaan suuntaan yksinään, niin se ei kuulu ihan niin kovasti kuin se, että jos me huudettaisiin yhtä aikaa. Se on totta ja mun on pakko kommentoida tähän sen verran, kun tuossa on tuosta puolisoiden työpaikoista, niin tuohan on semmoinen asia, mikä on ikään kuin mulle läheinen asia. Mä muistan silloin aikanaan, kun me on tänne tultu, niin mä oon tullut mun miehen perässä, muuttanut alueelle ja hän on töissä tuolla Rissalassa, jossa on ihan älyttömän paljon sitä porukkaa, jossa tulee lähtökohtaisesti aina vaimot, eli naiset tulee toiselta paikkakunnalta tänne, mahdollisesti ollaan siinä pikkuvauvavaiheessa, siellä ollaan lasten kanssa yksin kotona, hirveän paljon talenttia, osaavia naisia, jotka pystyisivät tekemään osapäivää, jotain muuta vastaavaa ja varmasti olemaan muutenkin yhteiskunnallisesti hyödyksi ja haluaisivat olla jotenkin. Niin miten me saadaan tämä tämmöinen reservi käyttöön ja niin, että me pystytään sitten löytämään niitä niin kuin yhteyksiä ja pystytään tarjoamaan niitä mahdollisuuksia. Ja itse asiassa nyt vielä vähän voisin palata, ei mitään, on sulla tulossa, jatka. Joo, mutta sitten vielä pari nostoa, ollaan vissiin tässä jo hivenen yliajallakin, mutta
Oppilaitosyhteistyö on tietysti niin kuin ilmeinen asia siellä ennen kaikkea tietysti. Tai sanotaanko näin, että mä aikanaan kun opiskelin Vaasassa kauppatieteitä, niin jäi mieleen se, että miten höllästi se tapahtui se tai miten puutteelliseksi jäi se integroituminen siihen opiskelupaikkakuntaan. Ja miten siellä olisi voinut sen asian eteen tehdä paljon enemmän silloin vuonna miekka ja kirves. Mutta en mä usko, että se välttämättä on vielä ihan olennaisesti korjaantunut tälläkään Itä-Suomessa. Ja sitten varsinkin, jos mennään tuonne KV-osaajiin, jota niin kuin paljon meidänkin oppilaitosten kautta kiertää, että miten ne saataisiin paremmin nekin integroitua tähän työelämään ja millä ennen kaikkea jäämään. Että siinä olisi niin kuin hirveästi tehtävä. Eikä mulla siihen tietenkään mitään valmista vastausta ole, mutta niitä teemoja, mitä meidän pitäisi yhdessä pohtia. Ja sitten tuossa kolmantena toi aluebrändi, että se on tietysti sellainen asia, missä vaikka kaupunki voi tehdä tosi paljon ja minusta tekeekin Kuopio tosi hyvää työtä. Ja ehkä nyt siinä on se ohut kytkös jälleen tuohon KuPSiin, että oman kokemuksen mukaan ne ulkokuopiolaiset, niin niiden se tunne, se kotiseuturakkaus, se kanavoituu tosi usein näiden meidän näkyvien urheilubrändien KuPSin ja Kalpan kautta. Ja että saan tarkkaan teksti-TV:ltä katsoa helsinkiläiset kaverit, että miten päättyi peli ja seuraavat klippejä ja lähetyksiä ja näin poispäin. Ja se on niin yksi tärkeä juttu tuossa, että me saadaan rakennettua tätä aluebrändiä, mutta ennen kaikkea se, että se oikeastaan liittyy tuohon, mitä aiemmin sanoin, että miten me vaan niin kuin yhdessä voitaisiin samoilla sanoilla huutaa niin kuin samaan suuntaan, niin siinä olisi tosi paljon tekemistä, koska meillä on täällä paljon kyllä semmoisia asioita, mistä me voi olla ylpeitä, mitkä vaikka helsinkiläisen näkökulmasta on semmoista arjen luksusta, mitä ne ei välttämättä osaa ajatellakaan, että meillähän niin kuin esimerkiksi aamuruuhka on kello 7.47-7.53 ja siinä on 4 autoa. Ja saattaa Saaristokadulla olla 10 autoa letkässä, mutta se on kuitenkin jotain ihan erilaista. Ja sitten ehkä vielä ihan viimeinen nosto tuossa tuossa toi kakkoskohta, että palvelumuotoilu kaikille asukkaille, että me kuitenkin on tietysti tärkeää, että me puhutaan perheistä ja sitten niin kuin perheen niin kuin hyvinvoinnista ja perheen asumisen helppoudesta. Mutta jos me katsotaan sitten osaajien rekrytoimisen näkökulmasta, niin kyllä täällä pitäisi olla sitä vetovoimaa ja pitovoimaa myös niin kuin nuorille ja yksin asuville ja sinkuille ja pariskunnille ja myöskin niille kohderyhmille. Ja niillä on taas pikkusen eri niin kuin tarpeet kuin jollain vakiintuneella perheellä, että ei niin kuin unohdettaisi sitä. Perhekeskeisyys on ihan hyvästä, mutta noin niin osaajarekrytoinnin näkökulmasta niin pitäisi muistaa ne kaikki muutkin kohderyhmät. Tässä nyt ehkä tälleen niin kuin nopeasti pulputettuna näitä asioita, mitä halusin tuoda esiin. Joo, ja toi on mun mielestä hyvä tuolla toi uskalla erottua tuolla lopussa, mikä on kans ihan äärettömän tärkeää, että Kuopio on kuitenkin kaupunkina sellainen, että meillä on paljon täällä sellaista niin kuin tosi uniikkia, ja ne pitää uskaltaa näyttää, tämmöinen savolainen hulluus, ja mun mielestä se on aika hienosti myöskin saatu brändättyä tänne näin. Tuossa tietenkin, mitä puhuit just tuosta eri porukoille suunnattavasta markkinoinnista ja tarjonnasta, niin siellähän tulee myöskin ihan kaikki niin peruspalvelut. Nehän on semmoinen, mitä meillä on älyttömän hyvä kilpailukyky, kun verrataan siihen, että okei, meillä on parannettavaa, aina on parannettavaa, mutta se, että kun lähdetään ajattelemaan vaikkapa Ruuhka-Suomen perusterveydenhuoltoa, no tietty mitä niille nyt tapahtuu sitten, kun tulee nämä hyvinvointialueet, ja sitten tämmöinen peruskoulutus, se, että vaikka meillä on täällä meillä on täällä niitä haasteita, mutta meillä on tilanne kuitenkin hirvittävän paljon parempi kuin tuolla Ruuhka-Suomessa, mitä tulee ryhmäkokoihin ja vaikkapa ihan osaavan henkilökunnan saatavuuteen. Tuosta noista kansainvälisistä osaajista, niin meillä on siis töissä itsellämmekin sellainen tilanne, että me tarvittaisiin kanssa yksi niin kuin web-developeri, eli tämmöinen web-kehittäjä. Ja mä tänään tuosta meidän järjestelmäkehittäjältä kyselin semmoisia epämääräisiä lyhennelmiä, ja laitoin työhakemukseen, että ymmärrät näistä toivottavasti enemmän kuin minä. Ja me sitten käytiin tässä semmoinen keskustelu meidän omalla porukalla siitä, että okei, että oltaisiko me valmiita vaikkapa rekrytoimaan englanninkielinen osaaja.
että me saataisiin aidosti oikeasti niitä myöskin kansainvälisiä osaajia integroitumaan tänne alueelle, koska tämä on semmoinen, mistä mä oon kuullut ja itse päässyt myöskin niin kuin sivusta seuraamaan, että miten hankalaa meille on oikeasti vieraskielisen ihmisen integroitua tähän työmarkkinalle. Niin onko tämä tullut sulle mitenkään vastaan ja miten teidän organisaatio? Olisitteko te valmiita vaihtamaan in English? On sitä mietitty paljonkin. Niin kuin käytännön haasteeksi tulee se, että me tehdään kuitenkin niin kuin paljon itäsuomalaisten niin kuin PK-yritysten kanssa työtä, joka on hyvin semmoista niin kuin intensiivistä ihmisten välistä kommunikointia, joku ollaan sitä pikkasen ajatusta heitelty ja testailtu näin, mutta iso haaste on se, että niin asiakas ei tunne kovin luontevaksi sitä työskentelyä englanniksi. Et se on ehkä niin kuin suurin konkreettinen haaste. Mä luulen, että tämä on yksi sellainen asia, mikä tulee nyt muuttumaan, kun nämä meidän diginatiivit, englanninkieliset Fortnitein pelaajat lähtee sitten tulee työelämään ja kasvaa tuolta, koska kyllähän mä huomaan jo niin kuin mun 7-vuotiaasta pojasta, että hänellä se valmius ja halukkuus keskustella vaikkapa vieraalla kielellä, niin se on tosi matala. Ja siitä tulee myöskin tämmöisiä tulevaisuuden vetovoimatekijöitä, mitä meidän tulisi nyt hyödyntää, niin kuin nostitkin tuolla esille, että me oikeasti niin kuin pystytään tuomaan niitä meidän vahvuuksia. Koronasta on tullut hirvittävän paljon haittaa, eikä siitä varmastikaan voitolle jäädä ainakaan näin niin kuin keskilyhyellä aikavälillä. Mutta sitten kun mietitään pitkässä juoksussa sitä, että onko tämä nyt se muutos, mikä me vaadittiin siihen, että meidän palvelut digitalisoituu. Ja sitä kautta sitten taas meille tulee mahdollisuuksia. Että totta kai digin keskiössä on aina ihminen, niin kuin kaikessa muussakin, mutta lisäämään. Kyllä, ihan samaa mieltä. Yes. Mut hei, pitäisiköhän mun ruveta päästelemään sua sinne kotia päin vapauttamaan tästä. Mä jatkan vielä hetken aikaa, mutta... Sä huomasit, että mä oon vielä toimistolla. Mä huomasin. Joo. Sinne päin. Hei, kiitos, että sain tulla tähän juttelemaan ja tosi paljon tsemppiä kampanjaa. Minusta on älyttömän siistiä, että juuri sinun kaltaisia ihmisiä on täällä niin kuin päätöksenteossa mukana ja haluaa siellä jatkaa, niin se on kyllä etuoikeus ja rikkaus. Kiitos Antti. Kiitos kovasti ja kiitos kun tulit kertomaan näkemyksiä. Ja meillä on tässä katsojiakin riittänyt ihan kivasti, niin katsotaan, ne häviää varmaan tuosta kaikki, kun mä rupean tästä juttelemaan sitten enemmän sitä politiikkaa, mutta kiitoksia sulle ja tsemppiä arkeen ja palaamme varmastikin. Tässä vaan. Kuopion mies Hilinen. Noniin, moi moi. Okei, sinne meni Antti. Hei, viittisitkö laittaa sieltä sen slaidin, missä oli niitä kampanja-ajatuksia? Niin se olisi hienoa. Mulla on täällä Kaisa on mua auttamassa tämän tekniikan kanssa. Ja kuten huomaa, että vaikka kuinka yritti tehdä tätä valmistelevaa työtä, niin, niin ei se sitten kuitenkaan mennyt ihan putkeen, kun nyt mä oon tommonen niin kuin pieni nassukka tuolla sivussa. Mutta ihan älyttömän mukavia keskusteluja ollut tässä tänään ja mä oon hirveän iloinen ja onnellinen siitä, että meillä täällä näkyy hyvin, kiitos, että meillä täällä niin kuin yhteisössä on sitä voimaa, on sitä tahtotilaa tehdä asioita uudella tavalla, olla mukana vaikuttamisessa, vaikka kaikki ei ollakaan tuossa ihan framilla. Aina sitä välillä itsekin miettii, että minkälainen mielenvika tässä oikein mahtaa olla, kun tähän on lähtenyt mukaan. Mutta mä oon ollut tosi innoissani menneestä valtuustokaudesta. Poliittinen vaikuttaminen ei ole aina mukavaa, mutta sieltä löytää huippuystäviä ja siellä tuntee, että saa olla osana tärkeää tekemistä. Se, että sä pystyt oikeasti niillä sun omilla arvoillasi ja sillä omalla toiminnalla vaikuttamaan siihen, että miten meillä menee, niin se on tärkeää ja arvokasta. Ainakin mä oon itse tykännyt niin. Viime kuntavaaleissa 4 vuotta sitten me lähdettiin vähän soitelleen sotaan ja katsottiin, että mitäköhän tästä mahtaa tulla. Ja sitten on ollut hienoa ikään kuin kirjavauhtia. Valtuustokaudella on kerinnyt tapahtua paljon ja kuten tuossa jo aikaisemminkin sanoin, että nyt seuraava valtuustokausi tulee olemaan haasteellinen monestakin syystä.
Elinankin kanssa puhuttiin siitä, että siellä on tulossa tällaisia suuria muutoksia, jotka tulee ikään kuin valtion tasolta, jotka tulee vaikuttamaan meidän valtion kuin kunnan budjettiin merkittävästi. Tällä hetkellä meidän rakenteellinen alijäämä on aivan huikea ja silti me tullaan tekemään nyt hyvä tulos. Meidän täytyy ottaa nyt tässä tilanteessa irti kaikki sen mahdollinen, mitä me pystytään, että me oikeasti uskalletaan tarttua myöskin niihin meidän rakenteisiin. Ja kokoomus onkin ajanut tämmöistä palvelurakenneselvitystä, joka nyt otettiin valtuustossa porukalla käsittelyyn. Ja siinä tarkoituksena on ei se, että me katsotaan, että missä on mikäkin koulu ja näin, vaan tarkoituksena on käydä läpi se, että osataanko me keskittyä niihin oleellisiin asioihin. Kaikkein tärkeintä on se, että me käytetään niitä meidän julkisia varoja vastuullisesti ja niin, että ne oikeasti vastaa niiden meidän arjen tarpeisiin. Että meidän peruspalvelut on laadukkaita ja se, että kukaan ei jää yksin ja että me pystytään mahdollisimman paljon siihen ennaltaehkäisevään työhön panostamaan. Meillä tulee olemaan hyvinvointi, tulee olemaan iso osa jatkossa, sikäli mikäli terveydenhuoltoa siirretään tuonne hyvinvointialueille, tai kuten Elina uskalsi sanoa maakunnille, niin se on semmoinen merkittävä ja aika niin kuin hankalakin asia, kun se jää nyt aika paljon tuossa keskustelussa lapsipuolen asemaan, kun nämä olisi niitä, mitä meidän pitäisi pystyä nyt myöskin vaalien aikana keskustelemaan. Eli sen jälkeen, kun vaalit on käyty, niin sen jälkeen me lähdetään kuitenkin sitten neuvottelemaan, että mikä on meidän visio, mikä on meidän strategia, mitä me lähdetään tekemään nyt sitten seuraavalla valtuustokaudella. No, viime vaaleissa mulla oli 3 pääteemaa ja ne oli kaikki enemmän tai vähemmän tekemistä. Se oli osallistaa, mahdollistaa ja kehittää. Ja ne on edelleenkin ne asiat, mitä mä haluan olla tekemässä. Mä haluan osallistaa teitä kaikkia mukaan päätöksentekoon. Siihen ollaan lähdetty afterpoliticsilla. Meillä on edelleenkin 4 eri puolueen edustajan kanssa tämmöiset meidän Facebook-livet, mitkä on ollut ihan huikean kivoja, niissä on ollut hyvin katsojia ja ne on herättänyt keskustelua. Ja muutenkin se, että mä oon tykännyt siitä, että mä oon saanut olla osana lähidemokratian jaoston toimintaa ja sitä kautta myöskin pitäjäraatien toiminnan kehittämistä. Ja sitä ennen itse asiassa nautin ihan älyttömän paljon kasvu- ja oppimisen lautakunnan jäsenyydestä, koska se on lautakunta, jolla on oikeasti merkitystä. Ja siellä lähidemokratiassa, niin siellä on päässyt seuraamaan pitäjäraatien kehittymistä. Ja nyt meillä on seuraavalla valtuustokaudella, tai teillä tai meillä, ketkä meistä ikinä siellä nyt sitten onkaan seuraavalla valtuustokaudella, niin siellä on tulossa hyvä lähiöohjelma, joka myöskin lisättiin nyt sitten tuohon meidän toimintasuunnitelmaan tuleville vuosille. Eli pitäjäraatitoimintaa tullaan laajentamaan tällaisella lähiöohjelmalla, eli lähiöt tullaan ihan rakenteellisesti ottamaan mukaan osaksi sitä meidän päätöksentekoa. Ja tässä mun mielestä pitäisi miettiä sitä, että pitäisikö lähidemokratia ottaa osaksi hyvinvoinnin edistämisen lautakunnan toimintaa, jolloin se budjetin käyttäminen olisi olisi avoimempaa. Tällä hetkellä lähidemokratian jaosto on kaupunginhallituksen alainen elin, jolloin se ei ole niin laajalla niin kuin alueella ikään kuin käsittelyssä. Mutta lähidemokratian tuominen osaksi hyvinvoinnin edistämisen lautakuntaa loisi mun mielestä juuri sitä henkeä, mitä me ollaan siinä meidän Kuopio 2025 työryhmän tuloksista esimerkiksi saatu lukea, ja sitä Kuopiota, se edustaisi sitä Kuopiota, jonka minä näen. Siinä kohtaa vanhemmat, yrittäjät, nuoret, vanhemmat ihmiset, kaikki pääsis mukaan siihen meidän, että miten me päästään olemaan mukaan osana meidän jokapäiväistä päätöksentekoa. No niin, perusperiaate on se, että kunnan tehtävä, niin kuin valtion tehtävä, mun mielestä on mahdollistaa enemmän kuin rajoittaa. Eli meidän pitää koko ajan tehdä päätöksiä, joissa me mietitään, että me mahdollistetaan meidän yhteisön jäsenille, eli kaupunkilaisille se, että te voitte toteuttaa itseänne, yritykset voi hyvin, se, että me mietitään mahdollisimman paljon sitä, että me ei lähdetä haalimaan itsellemme, me ulkoistetaan, me tehdään vastuullisia hankintoja. Me halutaan, että meidän yhteisön jäsenet voi hyvin, ja hyvinvoiva ihminen on silloin, kun ihminen voi itse vaikuttaa omaan hyvinvointiinsa. Osallistaa mahdollistaa kehittää. Meillä on huikea Savilahti. Meillä on siellä erilaisia ekosysteemiviritelmiä, joista nousee uusia yrityksiä, toivottavasti kun hyvinvoivia sieniä rankalla sateella tai sopivalla sateella. Meillä on muutenkin tähän niin kuin,
kehitykseen. Meillä on hienot korkeakoulut, meillä on Suomen monialaisin yliopistokampus täällä. Meillä on, oliko Suomen toiseksi parhaiten työllistävä ammattikorkeakoulu. Meidän ammattikoulu on todella hyvin kiinni meidän ihan jokapäiväisessä tekemisessä, yrityksissä sekä muutenkin alueella. Eli meillä niin kuin se kehittämisen DNA on Kuopiossa ja sitä tulee jatkuvasti painostaa, vahvistaa tai painottaa ja vahvistaa. Mä oon ajatellut sitä niin, että se kehittäminen menee myöskin tuohon tapoihin vaikuttaa ja niin kauan aikaa kun osaa kysyä tyhmiä kysymyksiä, niin on oikeassa paikassa. Ja mä oon tähän mennessä ollut ihan ok siinä itteni aavistuksen verran tyhmäksi tekemänä, että miksi me tehdään tämä näin. Ja tosi monesti se vastaus on, että siksi kun näin on aina tehty. Ja siinä kohtaa pitää aina kysyä, että miksi. Miksi näin on aina tehty. Ja mulla on semmoinen tarve ymmärtää se logiikka siellä taustalla. No niin, ne on niin kuin ne 3 pääteemaa, joista nousee se niin kuin lähidemokratia, ennaltaehkäisy ja niin kuin tämmöinen taloudellinen vastuu. Se, että me ei voida luvata kaikille kaikkea. Me ei oikeastaan voida luvata kenellekään yhtään mitään tosi konkreettista. Mutta sen takia onkin tärkeää, että me keskustellaan niistä arvoista, niistä näkemyksistä, koska me teemme Kuopion. Me ihmiset, jotka täällä asutaan. Ja ei me valtuutetut olla sen kummosempia kukaan muukaan. Ja sen takia taas olkaa yhteydessä. No, mä sitten lähdin kuitenkin tässä vähän hakemaan tällaisia niin kuin tarkempia tematiikkoja tähän mun vaaliryppäykseen. Ja myöskin vähän semmoisena niin kuin toimintasuunnitelmana itselleni tulevaisuutta ajatellen, että mä toivon, että mä pääsen olemaan vielä jatkossakin toteuttamassa näitä suunnitelmia tuolla Kuopion kaupunginvaltuustossa. Ja ne näkyy nyt tässä minun slaididekissä, eli teemoja on 6. Osallistava Kuopio, eli avoin, osallistava päätöksenteko. Tulevaisuuden Kuopio. Kaikki mitä me tehdään, niin katsotaan eteenpäin. Meidän ei tule katsoa peruutuspeiliin, vaan meidän tulee katsoa eteenpäin. Historia täytyy tuntea, jotta siitä voi oppia ja jotta sitä voi muuttaa. Eli me jokainen voidaan vaikuttaa vain ja ainoastaan omiin tekemisiimme ja siihen, että miten me oikeasti halutaan olla vaikuttamassa siihen tulevaisuuteen. Meidän tulee rakentaa vastuullisesti, tehdä vastuullisia hankintoja. Meidän tulee vaalia tätä meidän kaunista ympäristöä ja myöskin panostaa siihen, että meidän kaavoitus on kestävää. Eli tämmöinen ihmisen kokoiset yhteisöt, kävelykeskusta ja toisaalta hyvinvoivat maaseutualueet. Kuten tuossa Antin kanssa puhuttiin, niin meidän Kuopion vahvuus on se monimuotoisuus. No, mulle totta kai 2 pienen pojan äitinä, ne kasvaa vaan niin hirvittävää vauhtia, mutta vielä he ovat pieniä, on lasten ja nuorten Kuopio. Jokaisella lapsella on oikeus turvalliseen arkeen, tulevaisuuteen ja meidän täytyy ehdottomasti panostaa siihen, että se ennaltaehkäisevä hoito on se kaikkein tärkein. Siinä kohtaa, kun ongelma on jo ikään kuin tuulettimessa tai tavara on tuulettimessa näin sanotusti, niin siinä kohtaa se on huomattavasti hankalampaa, se on jo myöhäistä. Voidaan sanoa, että se on myös kalliimpaa, mutta se ei ole siinä kohtaa se tärkein asia, vaan siinä kohtaa se, että meidän lapset ja nuoret voivat hyvin, niin se on kaikkein tärkeintä. Meidän tulee satsata laadukkaaseen koulutukseen, meidän tulee edistää digitaalisia palveluita, mutta muistaa, että se digitalisaatio tukee opettajaa ja oppijaa oppimisessa. Se ei ole itsestäänselvyys tai se ei ole niin kuin itseisarvo, se digitalisaatio. Mutta sitä edistämällä me pystyttäisiin kyllä tarjoamaan esimerkiksi laajemmat valinnaisaineet, mikä on aivan pöyristyttävää, miten hirvittävän huono valinnaisaine tilanne meillä tällä hetkellä Kuopiossa on. Ja näihin täytyy pystyä puuttumaan. Mä olen myös sitä mieltä, että meidän kouluverkoston tulee olla tarpeeksi tiivis, jotta lasten, varsinkaan pienempien lasten ja koululaisten, ei tarvitse kulkea liian pitkiä matkoja kouluihin. Sikäli mikäli mä uskon siihen, että koulujen yksi tärkeimmistä ominaisuuksista on opettaa lapset ja nuoret olemaan osa yhteisöä. Ja siihen, jotta tähän opitaan, niin täytyy pystyä omistamaan ympäristönsä. Eli lasten ja nuorten täytyy pystyä ajattelemaan, että kun minä teen näin, niin se vaikuttaa eteenpäin näin. Ja mä jotenkin näen, että jos me tehdään niin, että me ilman selkeää syytä
institutionalisoidaan lapsia suuriin laitoksiin niin, että meillä on muuttuvat luokkatilat, meillä on muuttuvat tiimit, meillä on muuttuvat kaikki, niin varsinkin pienet lapset kärsii siitä. Me aikuisetkin kärsitään siitä. Avotoimistot ei toiminut, kaikilla on vastamelukuulokkeet ja aina pitää siirtyä jonnekin, jos haluaa keskittyä. No nyt totta kai koronan aikana etäilystä on tullut aika lailla normia. Mutta nämä on sellaisia asioita, mitkä meidän pitää ottaa huomioon. Eli se, että ne lapset ja nuoret on siellä ensisijassa, se heidän arjen tarve, se on siinä ensisijassa. Meidän opetuksen resurssit eivät ole kasvaneet, meidän oppilasmäärät eivät ole kasvaneet, mutta ne muut resurssit, mitä oppimiseen on laitettu, on kasvanut ihan merkittävästi koko sen ajan, mitä meillä on ollut tämä meidän kansakoulu ja perusopetus käynnissä. Ja siltikin resurssit loppuu koko ajan. Kasvu ja oppiminen tulee olemaan suurin lautakunta sikäli mikäli tämä hyvinvointialue tulee, ja se tarkoittaa sitä, että meidän täytyy ihan tosissaan panostaa tähän. Toisen asteen maksuttomuus, hirveän iso asia. Mutta näistä mä voisin mouhuta tässä koko päivän, että ehkä mä pääsen täältä joskus itsekin pois ja päästän teidät linjoilta, ketkä ette ole vielä sieltä hävinneet. Elinvoima, siitä on puhuttu tässä nyt 2,5 tuntia, joten ehkäpä jätän sen tähän. Korostan tuolta sitä ei-veronkorotuksille. Musta oli hienoa, mitä aikaisemminkin puhuttiin, eli sikäli kun me tehdään niitä semmoisia oikeita vetovoimatoimia, niin meillä pitää olla mahdollisuus miettiä myöskin veronalennuksia. Veroja ei tule korottaa, koska niitä veronalennuksia ei tähän mennessä ole tehty kovin monessa kunnassa, ja on äärimmäisen tärkeää, että meillä on täällä tarpeeksi huokeat elinkustannukset, jotta me saadaan tänne niitä muuttajia. Vetovoimabarometrissa Kuopion kehitettävissä oli se, että meidän elinkustannukset nähtiin aavistuksen verran korkeiksi verrattain verrokkikaupunkeihin, joten tämä on semmoinen asia, mihin meidän tulee kiinnittää huomiota, ja me ei missään nimessä saada tätä vietyä. Itse asiassa verojen korotuksestahan lähti tämä meidän palvelurakenneselvitys aikanaan, kun mietittiin sitä, että mitä me voitaisiin tehdä, että me ei oltaisi tässä jatkuvassa juustohöyläämisessä. Ja siinä kohtaa tuli se, että palveluita täytyy tarkastaa ja katsoa, että osataanko me oikeasti keskittyä siihen oleelliseen meidän kuntalaisten, kaupunkilaisten arjen kannalta. Yes. Kansainvälinen Kuopio, jotta me pystytään ylläpitämään tätä meidän hyvinvointivaltiota noin niin kuin ihan kansallisesti, niin me tarvitaan niitä kansainvälisiä osaajia, ja ihan samanlainen tilanne on meillä täällä Kuopiossa. Se, että me pystytään tarjoamaan niitä mahdollisuuksia ulkomaalaisille osaajille, tarkoittaa sitä, että meillä on täällä hyvinvoivat yritykset, meillä on täällä enemmän hyvinvoivia veronmaksajia, jotka pystyvät nauttimaan tästä meidän hienosta ympäristöstä ja jotka pystyvät sitten myöskin ylläpitämään tätä meidän yhteisöä ja hyvinvointia täällä. Ja puhumattakaan siitä, että kuinka hienoa se on, että meillä on tämä meidän globaali digitaalinen maailma ja se, että meidän lapset pääsee kasvamaan monikulttuurisissa ympäristöissä. No, yhteistyökykyinen Kuopio. Kuopio on alueen kasvukeskus. Siitä ei ole kysymystäkään. Meidän on osattava tehdä yhteistyötä muiden alueiden kanssa, oli se sitten ympäryskunnat, oli se sitten ympäröivät maakunnat, Suomi, kansainväliset areenat, mutta meidän tulee se pöhinän tulee olla sellainen, että me ollaan positiivisesti mukana, me halutaan olla avuksi ja me katsotaan rohkeasti tulevaisuuteen ja siihen, että me oikeasti halutaan muille hyvää. En tiedä. Ehkäpä tässä olisi nyt sitten niin kuin yhteenvedon aika. Ja kampanja toki vasta lähtee alkuunsa ja tämä nyt oli tämmöinen yllättävän pitkä alkurupeama. Aika kivasti meillä on edelleenkin katsojia. Mä jotenkin ajattelin, että siellä on mummo ja vaari, hei vaan mummolle ja vaarille ja äitille, mutta on siellä nyt jotain muitakin linjoilla. Järkevä taloudenpito, välittävä yhteisö, strateginen suunnittelu ja pätevä johtaminen. Siinä on niitä asioita, joilla me tehdään sitä uudenlaista vaikuttamista, se millä me tehdään tästä elinvoimainen, vetovoimainen, pitovoimainen alue, joka oikeasti pystyy hyödyntämään sitä kaikkea hyvää ja hienoa, mitä meillä on tuolla kentällä. Ja minä olen edelleenkin valmis ja erittäin innokas ja halukas sitä edistämään teidän kanssa. Mä toivon, että kampanjat kun lähtee tästä käyntiin, niin päästään paljon keskustelemaan ja yritän olla niin paljon tässä online kuin vaan mahdollista. Mutta hei,
Kiitos teille kaikille. Eiköhän me ruveta tässä lopettelemaan, niin minäkin kerkeen varmaan käydä laittamassa lapset vielä kotona nukkumaan. Kiitoksia kaikille, kun olitte mukana. Moi moi!